Hei, olen Anu Ahola, toimin osa-alalla koulutuspäällikkönä. Me tapaamme paljon työnantajia, joilla on tarvetta uuteen työvoimaan tai nykyisen henkilöstön kehittämiseen. Oppisopimus on joustava ja työelämälähtöinen tapa kehittää osaamista. Voit hankkia kokonaan uutta osaamista tai päivittää ammattitaitoa. Oppisopimuksen tavoitteena voi olla kokonainen ammatillinen tutkinto tai pienempi kokonaisuus, vaikkapa yksi tutkinnon osa. Oppisopimukseen voi siirtyä joustavasti myös palkattoman koulutussopimusjakson jälkeen. Myös yrittäjä voi opiskella oppisopimuksella. Osaossa oppisopimuksella voi opiskella kaikkia aloja. Osao. Kaikki on mahdollista.